Silloin teistä melkein toukokuun viimeistä päivää 2025. Pitää ei olla sisällä, on niin kuuma ulkona, ilmastointilaitteen, sen pömpeli on hakenut ja viritellyt sen tänne asunnolle. 27 astetta silti on sisällä, eli hyvin tarkenee. Tämän päivän aiheena on Sirlahölkkä. Olin siellä 2016 vuonna päivälleen tänä päivänä, niin siitä oikeastaan keksin sen tuo Outlook OneDrive, eli Hotmailin näitä pilvipalveluita muistutti, että olisin ollut siellä juoksemassa tosiaan päivälleen tänä päivänä. Katsoin 2016 kävin Tikkalakympin, Sirlahölkän, Kiimsen Savonlinnan juhannuksena. Sitten oli muitakin hölkkäkisoja. Kohtuu paljon kilpailin sinä vuonna hölkkäkisoissa. Ja tosiaan nyt on 28. päivä, niin siitä ajattelin tehdä tämän päivän videon. Vanhasta tapahtumasta, kun tekee tämmöistä muisteluvideota, niin netti on korvaamaton apuväline. Sieltä löytyy Facebook-sivut, sitten löytyy parin urheiluseuran sivut, jotka on mahdollisesti järjestänyt näitä. Serlahölkkä.com-nettisivut ei enää toimi. Facebook-sivut toimii, sieltä löytyy ilmeisesti 2018 vai 2019 asti jotakin tietoja, 2013 noin suunnilleen ne Facebook-sivut on laitettu. Siinä on laitettu vanhoja kuvia ja näin poispäin, niin sinne osasin mennä. Sitten tammelaryske.fi-sivuilla löytyy tuloksia myös. Sitten oliko täällä joku toinenkin järjestävä seura, nyt menee kissakin pöydälle. Mäntsälän urheilijat sivuilta jotakin olisi saattanut löytää, mutta nämäkin on 2018 viimeksi päivitetty. Että ilmeisesti ei niin aktiivinen seura tuohon toiseen Tammelan ryskeeseen nähden. Mutta sieltä Facebook-sivuilta löytyy vanhoja tämmöisiä kuvia. Sitten tämmöinen joku logo, jossa lukee, että vuodesta 1971 olisi järjestetty sitä, eli hyvinkin pitkät perinteet. Oma valmentaja Anterokin Liukkonen on saattanut siellä juosta ja moni videon katsoja, jos jotakin muistaa tai muita, niin voit tähän naputella kommenttiin, niin katsotaan minkälaista keskustelua syntyy, jos syntyy. Mutta pitkät perinteet omaava, se on Mänttäähän se on, juu kyllä, siellä on se paperitehdas, se Klarius. Niin, se on Sirlan vessapaperitehdas. Itse en mennyt sinne monestakaan syystä, kun oli nämä ratakisat aina tärkeysjärjestyksen etusijalla. Jossain vaiheessa kuulin, että siellä olisi vessapaperia ollut voittajalle tarjolla. Onhan sitä varmaan ollut ja oli myös silloin, kun 2016 kävin juoksemassa. Voitin sen ja voitin tämmöisen, mikä tämä nyt on, Sirlan oravan. Tämä on muistuttamassa nyt sitten sitä Sirlahölkästä, Sirlavessapaperista, Nenäliinasta, YM, semmoisen kassillisen sain tuotteita sillä kertaa. Katoin, että 2016 kun juoksin, niin sitten oli, tai siis aika oli silloin 24-25 ja 3-16 pystyin sen juoksemaan. En aivan hirveästi tikissä ollut silloin. Tuossa omasta blogista löytyy tekstiä, tiedot. Eli se lähti sitten jostakin uimahallin pihalta ja sen tietyn lenkin heitti. Eka kisa 3.15, sitten 3.22, 3.23, 3.14, 3.13 ja 3.11. Niin tämmöisen karmin tietojen mukaan ja mitä tänne blogi olin kirjoittanut siitä Sirlahölkästä. Ja olisiko siellä tuttuja ollut silläkin kertaa, varmaan muutamia oli. Mutta ihan mukava reissu 2016 Sirlahölkkään. Ja mitalikin löytyy varmaan netissä. Kattelin, niin joku myi 4 eurolla Sirlahölkän mitalia. En tiedä meneekö kaupaksi tai näin poispäin, mutta on sekin jo titteli, kun joku kaupitteli sen rahoilla. 3 eurolla joo.
antikvariaatti.net-sivuilla. Sitten tätä tuubihuivia Mäntsälän urheilijoiden seurakaupassa on näköjään tarjolla tämmöistä vihreitä serlahölkkäputkihuivia. En tiedä, pitäisikö ostaa vähän niin kuin jemmaa itselle, niin toimiiko nämä sivut. Ei ole ihan täyttä varmuutta. Tein siitä Strava-segmentin tästä serlahölkästä. Sinne on tullut vaan kaksi suoritusta. Martti Siikalomakaan ei näköjään ole Stravassa. Matkan pituus tosiaan 7,51 kilometriä, kohtuu tasasta reittiä omien muistojen mukaan. Täällä tosiaan kaksi suoritusta vaan on oma sitten joku Olmala samalta vuodelta 2006 kanssa. Se ilmeisesti on aika pitkään tämä ollut. Jossain vaiheessa se oli niinku kymppi ja puolikas, meni siellä paperitehtaan keskustan alueella enempi. Mutta tämä meni vähän tuolla asuinalueella ja semmoista metsäautotietä. Löytyi YouTubesta yksi tämmöinen 2014 ja hieno videokin. Laitan vaikka tähän linkin siitä. Siinä on vähän dronella kuvattu ja näin poispäin. En tiedä, minkä takia tapahtuma sitten ei enää järjestetä silloin. Muistan, siinä 2016 oli sähläystä vähän tulosten kanssa ja järjestetty jopa moitti sitten meitä jälki-ilmoittautuneita, että olisi pitänyt etukäteen ilmoittautua. No, kyllä nyt järjestelmät pitäisi olla kunnossa, tietokoneet ja muut, että pystyy tuloksia syöttämään tai ilmoittautuneita myös jälkikäteen. Tosiaan ei ole enää sitten ilmeisesti järjestetty. Seklareusmuseo liittyy tähän, paperitehdas tähän Mänttään, ravintola, josta on sella hölkkä menua tarjonnut 2016, hintaan 38 €. Ei käyty silloin siellä syömässä, en tiedä syötiinkö sitten Mäntään keskustassa tai jossakin. Mänttä noin muuten on ihan mielenkiintoinen taiteilijakaupunki nykyään. Siellä on museota, mikä se nykytaiteen museo oli, sitten on näitä Seklarius-museon, onko joku säätiö pyörittää sitä museotoimintaa, ja ihan niin kesäkaupunkina ihan käymisen arvoinen paikka. Serra Hölkästä tosiaan niin lähdin juttua tekemään, ja täällä tosiaan netistä löytyy erilaisia tuloksia ja kuvia, niin laitan niitä tähän peräkanaan. Mutta 7,51 kilometriä juostava matka, ja ei järjestetä sitäkään tapahtumaa, niin kuin näitä edellisiä, mistä on tehnyt, on tuo Haapamäen hörveturihölkkä ja Sakun hölkkä Pylkönmäellä, näitä ei järjestetä, niin ei myöskään Serla hölkkää. Tässä tämmöiset lyhyet muistelut. Olen vähän viittinyt, mikä seuraavan videon aihe saattaa liittyä näihin aurinkolaseihin, viikan aurinkolasit. Katsotaan, olisiko siitä jossain vaiheessa video. Muuten niin helteistä toukokuun loppua katsojille. Morjesta!